Hei, olen Erkki Laitila. Esittelen tässä Meta-yliopiston puitteissa systeemisen käsityksen Internet of Things, uudenlainen teollisuuden internet. Ja systeeminen käsitys tarkoittaa, että noustaan tavallaan tämän internetin yläpuolelle miettimään, mitä se kokonaisuutena voi olla, mitä se vaikuttaa ihmisiin, kansalaisiin. Se on ikoni tästä Internet of Thingsista. Wikipedia näin sen esittää, että siellä on ihmisen toiminnallisuuksia, tehtaan toiminnallisuuksia, laitteita, kodin välineitä ja harrastuksia näin edelleen. Siihen kuuluu siis paljon erilaisia asioita, antureita, laitteita, välineitä ja muuta vastaavia. Ja sitten ne muodostavat tietynlaisia verkostoja. Se on verkon laajentumista, laitteisia, koneisia, joita voidaan ohjata siis verkon sisällä ja yli. No, siellä on ollut miljardeja laitteita vuonna 2015 ja ensi vuonna oletetaan, että niitä on 25 miljardia laitetta. Tarkoittaa 3 laitetta jokaista maapallon asukasta kohden. Ja arvo on 80 miljardia dollaria. Arvioidaan näin. No, alustatalous on siihen liittyvä liiketoiminnan organisointimalli. Tehdään skaalautuvia palvelukokonaisuuksia ja uudenlaista liiketoimintaa, joka ylittää organisaatioiden ja toimialojen rajat. Mutta näin saattaa tulla tämmöisiä määrääviä markkina-asemia, jopa tietynlaisia paikallisia monopoleja tai teknologisia rajoituksia, jotka sitten saattaa olla haitallisia. Tämmöistä verkostoista, kiinteistä verkostoista siirrytään semmoiseen ajatteluun, että tavallaan ekosysteemin sisällä kuka tahansa voi ostaa ja myydä muille. Ja alustatalous on asianomaisen foorumin mukaan tämän tyyppinen asia, että meillä on tuotannon tekijät keskellä ja sitten ympärille ryhmittyy kaikki sidosryhmät. No, Meta-yliopistosivustolla esitetään monipuolisemmin näitä asioita kuin pelkästään se yksi teknologia. Ja tämä on vastine semmoiselle tyypilliselle tarinankerronnalle, että kerrotaan, että miten internet toimii, että siellä on palvelin ja sitten siellä on asiakkaita, siellä on verkostoja ja näin edelleen. Niin Meta-yliopisto näkee nämä asiat paljon monipuolisemmin, 6 erilaista funktiota. Esimerkiksi politiikassa puhutaan, politiikkaa selostetaan, niin yleensä keskitytään poliitikkoihin, ehkä henkilöihin, huhuihin, ennakkoluuluihin, mielipiteisiin, kuin että lähtisi analysointi liikkeelle ihmisten tarpeista. Meta-yliopisto paljastaa jotakin rationaalista, älistettävää rationaalista ja pyrkii kehittämään ja edistämään systeemiajattelun leviämistä. Niin on nämä 6 näkökulmaa luovuudesta opiskeluun omatoimisuuteen asti. No, tähän liittyy emergenssi, eli kokonaisuus enemmän kuin osiensa summa. Esimerkiksi kun Internet of Things tulee, niin siitä syntyy jotakin uutta. Ja sitä syntyy tämmöinen verkosto, joka voi olla mukana ihan maailmanlaajuisesti ohjaamassa kaikenlaisia autoja ja tarkkailmassa ihmisten toimintaa näille. Tämän Popperin esitys, että meillä on konkreettinen maailma, mentaalimaailma ja sitten syntyvä keinotekoinen maailma. Ja tämä verkosto on tavallaan keinotekoisen ihmisten rakentaman maailman ulkopuolella tai sitä täydentävä, hyvin merkittävä osa. Ja se voi aiheuttaa ihmisille positiivista tai negatiivista, koska tässä on semmoinen tietynlainen kuumemittari, joka näyttää, että kumpaan suuntaan siinä mennään, vai molempi. Ja mentaalinen maailma on se, mikä korostuu ihmisten puheissa. Esimerkiksi poliitikot keskittyy yleensä tämmöisten mielikuvien esittämiseen, eikä niinkään sitten nämä ihmiset, jotka täällä ykkösmaailmassa on, saisivat niitä palveluita, joita ne ansaitsevat. Ja täällä tulee tämmöisiä ristiriitatilanteita, mitä voi systeemiajattelun avulla tuoda esille. No, IBM:n mukaan systeemien arvo maailmassa lähenisi 100 biljoonaa euroa. Eli se todella olisi 100 biljoonaa, eikä 100 miljardia.
Täällä on yksi kaavakuva, jossa on laskettu systeemeihin mukaan koko terveydenhuolto, koko hallinto, kaikki mikä ruoan valmistukseen, tuottamiseen liittyy, kaikki finanssitoiminta, kaikki infrastruktuurit julkisella sektorilla ja näin edelleen. Sähkö, koulutus ja kommunikointi, liikenne ja vielä vaatetus. Kyllä näitä toimintoja on todella paljon. Ja systeemiajattelulla voi näitä miettiä, että mitä tapahtuu saman toimialan sisällä, mitä sitten on IT-teknisiä ominaisuuksia näillä kaikilla sektoreilla, mitä valmistusta, materiaaleja ja kauppaa. Luontohan tässä ei vielä näy oikeastaan. No, jokainen tämmöinen pallukka on sitten miljardi tässä kuvassa. No, mitenkä IT leviää, niin se on aikanaan alkanut standalone-koneesta. Siinä psykiatri haastattelee tietokonetta, joka sanoo, että hän on yksinäinen, että haluaisi olla osana isompaa verkkoa, tämä tietokone tässä. Ja nyt ollaankin päädytty sen pilvilaskentaan, jossa on erilaisia monia näkökulmia, plussaa ja miinusta löytyy. Ja ollaanko pilvipalveluista nyt sitten siirtymässä semmoiseen keskittämiseen? Tämä Internet of Things on yksi tämmöinen tietynlainen vedenjakaja siinä, että palataanko siinä edelleen tähän keskittyneempään suuntaan ja tehdään rajatumpia verkkoja, jotka niillä on taas omat hyvät ja huonot puolensa. No, mitä tämän kaiken takana sitten löytyy? Sieltä löytyy systeemi 122, eli tämmöinen tunnettu käsitys, mikä on suoraviivasta, helppo ymmärtää, mutta sitten sieltä takaa voi löytyä esimerkiksi kysymyksiä vallasta, vaikutusvallasta, rahasta ja näin edelleen. Eli tämmöisiä tietynlaisia vääristymiä voi tulla, tai tietoturvaan liittyviä asioita, jotka sieltä avaisi liittyy henkilöltä toiselle. No, metaalivyston näillä videoilla, jotka on tyypillisesti puoli tuntia, niin tarkoitus on motivoida ihmisiä siirtymään pinnallisesta käsityksestä ymmärtämään isoa kokonaiskuvaa. Eli mikä tahansa haaste voidaan ottaa käsittelyyn, se on paljon luvattu, sitten saadaan ratkaisumalleja ja jatkokysymyksiä. Ja näillä videoilla on tämmöinen yksinkertainen logiikka, joka perustuu Demingin ympyrään. Ensiksi on tämä aloitusvaihe, sitten on mielenkiinnon herättämisvaihe, sitten tietynlainen tutkimusvaihe ja lopuksi yhteenvetoa. Jokainen lukija voi sitten aloittaa mallinsa kehittelyn tekemään omaa kuvaa. Se voi olla erilainen kuin tässä, sen mukaan miten henkilö on aikanaan omaksunut tietoa, miten hän haluaa kehittyä eteenpäin. No, metayliopisto tuo tähän monipuoliseen, erittäin monipuoliseen aiheeseen, jossa liittyy pilvilaskentateko, älytietotekniikka, internet, big data ja näin edelleen, automaatio kaikki. Nämä kaikki liittyy tähän aiheeseen. Niin metayliopisto esittää tähän metodologiaa, kuinka luoda geneerisiä käsityksiä yhteiskunnasta, liiketoiminnasta, IT-alasta, alueesta ja mistä tahansa. Se on taas paljon luvattu. Siihen tuodaan esille tietynlainen viitekehys, visualisointitapoja, tiivistäminen, mallintaminen ja johtopäätöksiä. Mistä IoT:ssa sitten varsinaisesti on kysymys? Tämä samea käsitys tarkoittaa, että mennään hyvin kauas sen yläpuolella. Niin kysymys on ihmisestä, kuinka ymmärtää globaaleja tarpeita ja megatrendejä ihmistä yleisesti. Mennään hyvin korkealle. Megatrendit vie joka tapauksessa maailmaa eteenpäin. Se on tämmöinen vääjäämätön laki. Internet on yksi tämmöinen megatrend, avoin tiedonsaanti, avoimuus ja näin edelleen. Ja kun meillä on internet ja on paljon laitteita, ohjelmistoja, pilvin pimein, niin sitten sitä kautta nämä megatrendit vaikuttaa ja ne voi vaikuttaa niin nopeasti, että ei ole mitään jarruttavia tekijöitä ja sitten ehkä tehdään vääriäkin ratkaisuja. Yksityisellä sektorilla voi rahatilanne olla niin hyvä, että voidaan lähteä kehittämään vaikka avaruusaluksia ja sitten suunnittelemaan matkoja jonnekin Marsiin. Julkisella sektorilla tilanne on toisenlainen. No, tässä on yksi esitys yhden yrityksen tekemä konsultin
tekemä esitys 8 askelta IoT-voittajaksi. Hyvä kuvata tämmöisenä tietynlaisena asenteena, mikä vaikuttaa Internet of Thingsin tarjoajan puolelta. Siellä tarjotaan palveluita, kykyjä. Sitten miten tämä IoT-paradigmana toimii input ja output. Ja sitten miten se kehittää yhteiskuntaa, muuttaa ja näin edelleen. Niin tässä on tämä 8 sektorin kaavio, ja siihen on sijoitettu A-sta H-hun nämä eri piirteet. Eli kaikki palvelevat, tämä on tietynlainen asenne. Yhtiössä tulee palveluyhtiöitä. Sitten asiakasrajapinta ratkaisee. Kaikki ovat asiakkaita, input ja output, siellä on sama B. Uudista ajattelusi, se ei olisi teknologiahanke, vaan liiketoiminnan uudistamisen väline. Se on kyllä molempia, ettei se voi näin ihan sanoa. Sitten hyödynnä algoritmit, niin algoritmit on tietysti se, mutta ne ei ole kovin tärkeä osa tässä, koska niitä algoritmeja on aina ennenkin ollut. Ja tässä mainitaan, että ketterällä toiminnalla ei ole vaihtoehtoja. No totta kai sillä on vaihtoehtoja, harkittu kehitys ja tämmöinen viisas perinteinen kehitys on aina vaihtoehtoja ketterällä toiminnalla tavalla. Ja yhteistyö on tietysti tulee mukaan tässä, erityisesti korostumaan ekosysteemipelissä. Se voi, että jotkut toimijat voi jäädä asiakkaat sinne ulkopuolella ja toimijat. Nyt kilpailu siellä voi kiristyä kovastikin. Nimenomaan tuossa se vaikuttaa tähän kehittymiseen, kuinka ekosysteemi kehittyy. Sitten riskien optimointi. Tässä mainitaan, että digitalisoituva maailma on täynnä uhkakuvia. Tietoturva askarruttaa eniten ja se varmaan pitää näin paikkansa kyllä. Älä jää odottelemaan. Kaikki standardit on olemassa, jos odotellaan, niin se on myöhässä. No, tämä on tietysti myös sellainen harkinnan paikka, mitä tehdä. No, tässä videossa lähdetään tarpeista, mitä IoT voi olla. Ja halutaan selvittää vaan tämä alan tilanne ja sitten ongelmat, haasteet ja tietynlainen skenaario, miten tämä aihe voi jatkossa kehittyä eteenpäin. Act-vaiheessa nyt lähdetään tähän liikkeelle. Demingin verran, miksi internet, nyky-internet ei kelpaa, se on yksi näkökulma. Tarvitaanko laitetasolla yleensä internettiä, se on toinen kysymys. Että voisiko nämä laitteet täällä, mitä siellä on, esimerkiksi talon sisällä olla omallisessa verkossaan, ettei ne olisikaan internetissä kiinni. Se on minusta ihan aiheellinen kysymys. No, IoT on systeemi ja systeemi. Se oli se 80 miljardia euroa, mitä tuossa äsken luvattiin, että se olisi tänä päivänä jo. Kun lähdetään miettimään, minkälainen se on tällä hetkellä, niin lähdetään viitekehyksestä muodostamaan, että mikä se konsepti on, mitä nämä laitteet on tällä hetkellä, tuo Y 80 miljardia. No, minkälaisen uuden tilanteen se saa aikaan, jotta päästään sitten siihen tietynlaiseen kuviteltuun lopetushetkeen, esimerkiksi 2020-2050. No, on tiettyjä odotuksia ja tarvitaan tutkimusta ja sitten liitäntöjä ulkopuolelle, jotta tämä verkko lähtisi tässä toimimaan. Ja ideoita saadaan koko ajan uusia ja täällä on se kehitysvaihe, vitonen. Ja nämä samat kuviot on täällä. Jos ajatellaan, että me yhteiskunta ei paljonkaan muutu, niin nykyisin keskitytään määräajatteluun, myöskin tietyllä tavalla hyvinvointiajatteluun ja koneajatteluun, että ihmiset, yritykset on tietyllä tavalla koneita ja niiden tuottavuutta pitäisi pystyä parantamaan. Sikäli kun löytyy uusia ideoita, ehkä tämä alkuperäinen viitekehys ei ole olemassa, niin saattaa löytyä ihan uudenlaisia ideoita IoT. Ne sitten muuttaa tätä evoluutiota, ekosysteemiä, arvoverkkoja. Ja sitä kautta tulee uudenlaisia tuloksia. Tämä on ymmärrettävää. Mutta kun sitä näin lähtee miettimään, pohtimaan eri sektoreina, niin ehkä löytyy sitten tarkemmin syvemmälle mennessä just ne todennäköisimmät hyvät vaihtoehdot. Ja huonoja voidaan karsia. Tässä videossa tuodaan esille vain yksi näkökulma. Näitä on miljoonia erilaisia tapoja ja
harjoittaa systeemiajattelua. Tätä yleensä sanaa ei kovin paljon Suomessa ymmärretä. Niin tässä esitellään demonstraatio. Meillä on kohteena koko maailma, koko IoT. Ja on tämä pieni Deming-kierros, jolla yhden kerran käydään tämä asia läpi. Tuloksena saadaan ajatuksia, että kuinka tarpeellinen tämä asia on. Tietynlaista SWOT-analyysiä päästään tekemään. Ja sitten voi pohtia, että löytyykö uusi positiivinen taso. Tai minkälainen skenaario, miten tämä IoT tulevaisuudessa semmos 10 vuoden päästä toimii. Ja tämmöinen alkeellinen kysymys, keisari uhdut vaatteet kysymys, että kuka tätä maailmanlaista IT-alaa oikein tutkii ja hallitsee? Missä se oikein kehittyy? No, sitten lähdetään katsomaan niitä malleja, miten käyttäjä toimii. No, tässä on tiedonkulusta kaksi käyttötapausta. Toinen on, että meillä on laitteita, jotka on verkossa, antureita. Sitten on verkko, mitä käsitellään, tulee analyysiä ja visualisointi. Tämä on jollain tavalla Ibn Watsonin periaate, kuinka sillä voidaan mitata ihmistä ja kuinka saada diagnoosi ja analyysi, että mikä ihmisellä on ongelma. Tämä voidaan hoitaa sairaanhoitajana niin kuin lääkärissä tai sairaaloissa. Se on siis tämmöinen diagnoosihaara ja tämä on yksi suosittu IoT-ajattelun tapa. Toinen olisi tämmöinen paikallinen säätö, josta tuossa äsken oli joku, että on edelleen mittausta verkkoa, käsittelyä, verkko lisää uudestaan ja sitten out, eli toimilaite. Ja tätä voidaan käyttää esimerkiksi, yhteisöt voi käyttää paikallisessa verkossa valvomaan omia laitteita, esimerkiksi kiinteistöjä valvomaan. Yleensä rakennettuja järjestelmiä. Eli siellä tietyt laitteet pärähtää moottorit ja muut anturit ja vastaavat hälyttimet päälle sen mukaan, että mitä anturista löytyy. On tämmöistä perinteistä automaatiota, jota voi IoT:n kautta tuntuvasti lisätä. No, mikä sitten on IoT-projektin identiteetti? Niin tässä olikin äsken puhetta tästä paradigmasta, niin tämä 8 sektorin kaavio on yksi tapa jäsentää sitä eteenpäin, siitä eteenpäin. Ja kun on lähdetty liikkeelle tämän kaavion mukaan, niin sitten saadaan kartoitettua, mitkä on soveltamishalut. Se on tämä ylin kohta täällä, ensimmäinen kohta palvelu. Ja sitten pystytään ajoittamaan nämä muut sektorit. 2D tarkoittaa tuolla, että etsitään silloin ehkä tutkimusta, kyvykkyyttä, taitoja, kehitetään, että voidaan varsinaisesti lähtee liikkeelle tästä eteenpäin. Se on yksi niistä ensimmäisistä vaiheista. Sitten toinen, että haetaan tietoa ulkopuolelta ja kun sitä tietoa on tarpeeksi paljon saatu, niin sitten löytyy tämä tietynlainen idea, innovaatio, miten viedään eteenpäin sitä. Tietynlainen yksinkertainen GATT-kaavio on tämä, lähtien tästä identiteettikaaviosta. Ja loppujen lopuksi, kun täällä on tämä GATT-kaavio saatu käsiteltyä, niin sitten saadaan tuloksia. Siinä on yksinkertainen periaate, kuinka viedä eteenpäin. Ja tässä, kun tässä on tietynlainen GANT-kaavio, tämä ohjelmistoala ihmiset tekisi tätä jotain Scrum-menetelmällä, joka tietyllä tavalla toimii, mutta näitä erilaisia varioita, millä tavalla organisoi tämmöisen hankkeen, niin tietysti pitää suosia ja miettiä ja pohtia, että ei tee liian yksinkertaisia päätelmiä. Koska virheitä ei kannata tehdä, ainakaan isoja virheitä. Sitten kun on luotu tämmöinen konsepti, jossa on kirjattu ylös, että mitä halutaan tehdä, millä tavalla saadaan aikaan, jotta saadaan aikaan tuloksia, niin tarvitaan arkkitehtuuria ja kehittämisen metodeja ja suunnittelumalleja. No, IoT:ssa siirrytään perusinternetistä vähän niin kuin uuteen sukupolveen, jossa on kevempiä algoritmeja malleja, jotka kuluttaa vähemmän muistia ja energiaa.
nämä neljä kerrosta, ohjelmistokerros, kuljetuskerros, verkkokerros, linkkikerros, jotka on hyvinkin tunnettu, koeteltu protokollapino. Sitten niin kuin vertailua, käytäntöä enempikin. Tämä on Telian kaavio. Paranna viihtyvyyttä ja tehokkuutta, kokeile Telian IoT-palvelua. Ja tässä mainostetaan, että se sopisi työympäristön kehittämiseen. Täällä nyt ei ilmeisesti kovin paljon tämmöistä bisneksen kehittämiseen liittyvää hyötyä, mutta viihtyvyyttä parantaa. Ja ne on hinnoiteltu sillä lailla, että 100 euroa kuussa on tämmöinen palvelu, IoT-palvelu, jolloin asiakkaan ei tarvitse oikeastaan muuta kuin ottaa käyttöön tämä. No. Sitten ohjelmistotuesta, käyttöjärjestelmistä, General Electric on siellä ensimmäisenä ollut mukana, se on keksinyt nämä periaatteet, termit. Ja sitten tietyn selostuksen mukaisesti olisi 120 erilaista alustaa. Mutta Siemensin mukaan vain kaksi olisi tämmöisiä, jotka tulisi jatkossa pärjäämään. Tämä on Siemensin arvio. Näitä löytyy netistä näitä arvioita. En henkilökohtaisesti pysty näistä kilpailutilanteista enempää sanomaan. No, perustarpeena on mitata, siirtää, taltioida, analysoida ja visualisoida, niin kuin tuossa äsken oli puhetta. Ja sitten uskotaan, että syntyy tämmöisiä dominantteja alustoja, kuten Elisalla, Telialla, Soneralla. Ja sitten IBM ja Watson on, IBM Watson on sitten kehittynyt erityisen pitkälle sinne sairaalapuolen sovelluksiin. Näitä erikoispiirteitä on pieni energiankulutus ja sitten tarve käsitellä nopeasti semmoisia tilanteita, tapahtumia, asynkronista tietoa ja protokollat tarvitaan kahteen eri suuntaan. Ja standardia kaivattaisiin. No, mitenkä tämä asia on edistynyt? Ratkaisuja on myynnissä, markkinoilla, tilattavissa, ostettavissa, tietyllä tasolla, mutta tämä aihe varmaan kehittyy vielä huomattavasti. Jotta näitä voitaisiin arvioida, niin tarvittaisiin yleisiä arviointimekanismeja. Ne on vielä todella puutteellisia. Kuka tahansa ostaja ei voi katsoa, että kuinka hyvä Internet of Things mikäkin on. Yksi vaihtoehto on käyttää tieteen kriteerejä arvioimisessa. Vastaavuus, kuinka hyvin laitteet vastaa siihen tietynlaiseen tarpeeseen, kuinka aukottomia ne on ja syvällisiä näin. Käytännön kriteerejä on, että kuinka hyvin palvelut kysyntä tarjontakohtaa, myöskin kustannusmielessä, tehokkuusmielessä, teknisessä mielessä, mitä hyötyä siitä saadaan, käyttäjä, ihmisläheisyys, valinnanvapaus. Kun paljon puhutaan pragmaattisuuden tarpeesta, niin näissä IoT-hankkeissa varmaan välttämättä aina ei todennäköisesti pragmaattisuutta tavoiteta. Kaikissa uusissa hankkeissa on sellainen ongelma, että välttämättä ne ei tuo sitä hyötyä, mitä tulee, on ajateltu. No, näitä riskejä on niin kuin paljon. Tällainen luettelo tässä on niin kuin riskeiksi mainittu. Tämä löytyy muistaakseni Wikipediasta. Tässä on kaavio näistä IoT:n tärkeimmistä osa-alueista. Ja tietoturva liittyy sekä inputtiin että outputtiin. Riskialtteita, kumppanuksia, niin kun organisoidutaan jonkun porukan kanssa niin erilaisten ekosysteemien kanssa, niin sieltä voi tulla sitten erilaisia riskejä, taloudellisia teknisiä riskejä. Tiedonkulku saattaa vaikeutua. Ja standardien puute uhkaa, jolloin välttämättä ei oikein tietoa, että mihinkä pohjataan se oma systeemi. Ja osaratkaisut voi olla kapealaisia. Silloin kun lähdetään jotain tekemään, niin voi olla, että ne ei ole tarpeeksi leveitä. Niin se ei saa ottaa niitä etuja, toimintoja, mitä halutaan. Sitten voitoja on ongelma. Eikä kun on tätä bisnestä, niin voi olla, että sitten se voitto valuu sille toiselle ekosysteemin toiselle osapuolelle. Se on yksi riski.
No, miltä tämä asia sitten näyttää? No, negatiivista, että se on suhteellisen sekava aihetta. Siellä on niitä alustoja, toimintoja, käyttöjärjestelmiä, kilpailuja ja kaikkea tämän tyyppistä. Ei oikein tiedetä, mitä se on kohta. Ja jotta se etisisi positiivisimpaa suuntaan, niin tarvittaisiin tämmöistä julkista tutkimusta yksityisen tutkimuksen lisäksi, että saataisiin semmoinen niin kuin valtion metavisio, minkälainen olisi Suomen käsitys IoT:stä. Vähän niin kuin Virossa on kehitetty paljon suunnitelmallisesti sitä, sen internettiä aikanaan ja edelleen. Ja tällä negatiivisella puolella, niin mitä on, niin voimakas hypetys, ylimainostaminen ja epäsystemaattisuus, eikä kaikkien pysty sillä luottamaan. Siellä sitten niitä virheitä varmaankin tulee, kun ei kaikki asiat ei ole tarpeeksi hyvin tiedossa, mikä on uuden teknologian ongelma aina. Positiivista olisi, jos ymmärrettäisiin, mitä ollaan tekemässä. Eli lähdettäisiin tutkimuksesta liikkeelle ja sitten voisi tehdä toimialakohtaisia paikallisia kansallisia erilaisia selvityksiä, mikä tämä aihe oikeastaan onkaan, tutkimuksen korostaminen. Ja lopuksi niin tässä on pienen ennuste, että Kiina saattaa kehittyä internetin huippumaaksi tulevaisuudessa, koska tämä IoT ei ole niin monimutkainen asia, etteikö se niin kuin heidän resursseilla pystyisi etenemään. Kiina on voimakkaasti parantanut tutkimusta ja osaamista yliopistosektoria. Ja siellä on tavallaan logistiikka viety huippuunsa. Tämä Alibaba-ketju on esimerkiksi tämmöinen verkostomarkkinoinnin maailman johtava yritys. Niin se saattaa olla, että se soveltavat piakkoon tätä internettiä, sitä omaa osaamista ja valtavaa volyymiä, niin se voi mennä länsimaiden ohi. No, tämä oli lyhyt esitys IoT:stä, systeeminen käsitys, miten sitä, minkälainen se tilanne on, tavallaan riskiä, mahdollisuuksia ja tietynlainen skenaario. Kiitoksia mielenkiinnosta, että tulla katsomaan jatkossakin näitä Meta-yliopiston sivuja. Moikka!